Tervetuloa taas mukaan. Tänään meillä on edessä jotain aika jännittävää. Otetaan nimittäin käsittelyyn yksi ainoa, todella tiivis lause ja katsotaan, mitä kaikkia syvällisiä kysymyksiä sen sisältä oikein löytyykään. Ja tässä se on. Meidän lähtökohtamme tälle analyysille. Vain 4 sanaa. Kuulostaa tosi yksinkertaiselta, eikä? Mutta uskokaa pois, näiden sanojen alla piilee ihan valtava jännite, joka koskettaa koko Euroopan tulevaisuutta. Eli miten ihmeessä yksi ainoa otsikko voi selittää kokonaisen maanosan tulevaisuuden? Tämä on se iso kysymys, jonka ympärillä kaikki tänään pyörii. Joten aletaanpa purkaa tätä pakettia ja katsoa, mitä sieltä löytyy. No niin, aloitetaan ihan perusteista. Jotta me ymmärretään se kokonaiskuva, niin meidän täytyy ensin pilkkoa tämä otsikko pienempiin osiin. Ja tässä meillä onkin vastakkain 2 aivan valtavaa voimaa, EU-jäsenyys ja globalisaatio. Lähdetään liikkeelle siitä, että katsotaan molempia ensin ihan erikseen. Puretaan ne palasiin, jotta nähdään, mistä ne oikein koostuvat. Okei, otetaan ensimmäinen pala käsittelyyn. Eli keskitytään nyt siihen, mitä se EU-jäsenyys ihan oikeasti tarkoittaa. Mitä tapahtuu siellä unionin sisällä? Mitä se EU-jäsenyys sitten pohjimmiltaan on? No, ajatellaan sitä vaikka tällaisena syvän integraation sopimuksena. Se on siis diili, joka sitoo maita yhteen, yhteisten lakien, yhteisten markkinoiden ja lopulta myös yhteisen kohtalon kautta. Se on nimenomaan sisäänpäin katsova systeemi. Ja mitkä ne peruspilarit sitten ovat? No, nämä ovat ne ihan perustukset, joiden varassa koko homma seisoo. Eli puhutaan yhteisistä säännöistä ja säädöksistä, totta kai. Sitten on se yhtenäinen talousmarkkina, ja tämä on iso juttu. Osa kansallisesta itsemääräämisoikeudesta on jaettu. Ja lopulta jopa ajatus jonkinlaisesta kollektiivisesta identiteetistä. Tämä kaikki yhdessä on se rakenne, joka luo sitä sisäistä yhtenäisyyttä ja järjestystä. Hyvä, ja nyt tehdään täyskäännös ja katsotaan ulospäin. On aika ottaa tarkasteluun se toinen voima, eli globalisaatio. Se on se massiivinen ulkoinen tekijä, joka muovaa ihan koko planeettaa. Ja globalisaatio, se on luonteeltaan jotain ihan muuta. Se on sellainen jatkuva, heltymätön keskinäisriippuvuuden virta. Ja sitä vie eteenpäin teknologia, kaupankäynti, kulttuurien sekoittuminen, kaikki sellainen, mikä ei tunne rajoja. Eli ihan päinvastoin kuin EU, se on luonnostaan täysin rajaton ja aika järjestäytymätön. Ja sen toimintalogiikkaan on siis aivan erilainen. Ajattelen nyt. Pääoma ja kauppa liikkuu vapaasti ilman rajoja. Digitaaliset verkot yhdistää meidät kaikki välittömästi. Kulttuurivaikutteet virtaavat mantereelta toiselle. Ja tavara liikkuu globaaleissa toimitusketjuissa. Se on siis todella dynaaminen ja myönnetään usein aika kaoottinenkin ulkoinen voima. Okei, nyt meillä on siis nämä 2 palaa, ja nyt päästään siihen kaikkein kiinnostavimpaan. Nimittäin siihen yhteen pieneen, mutta ihan uskomattoman tärkeän sanaan, joka sitoo nämä 2 jättiläistä yhteen. Koko homman jännite tiivistyy yhteen ainoaan sanaan ja. Mietikääpä sitä. Tässä ei vaan luetella 2 asiaa. Tämä ja viittaa siihen, että niiden välillä on monimutkainen, dynaaminen suhde. Ei siis EU-jäsenyys vastaan globalisaatio, vaan nimenomaan EU-jäsenyys ja globalisaatio. Mitä ihmettä se sitten käytännössä tarkoittaa? Ja tässä tämä jännite näkyy ehkä parhaiten. Onko EU siis kilpi vai moottori? Koska miettikää, toisaalta se toimii suojakilpenä globalisaatiota vastaan. Se ylläpitää korkeita standardeja, toimii puskurina talouden heilahteluissa, mutta samaan aikaan se on myös moottori, joka kiihdyttää globalisaatiota. Se avaa jäsenilleen ovia maailmanmarkkinoille ja antaa niille yhteistä taloudellista voimaa. Se on siis samaan aikaan sekä suojamuuri että ponnahduslauta maailmalle. Selvä. Nyt kun me ollaan purettu nämä osiin, on aika koota palaset takaisin yhteen. Katsotaan, miltä se iso kuva näyttää ja miten tästä kaikesta muodostuu järkevä kokonaisuus. Tässä on oikeastaan aika yksinkertainen tapa hahmottaa tätä koko vyyhtiä. Ensimmäiseksi määritellään ne toimijat. Meillä on siis alueellinen blokki, vastassaan globaali voima. Toiseksi mietitään niiden suhdetta. Onko se pelkkää konfliktia, yhteistyötä vai kenties molempia? Ja kolmanneksi punnitaan niitä seurauksia, mitä tämä kaikki tarkoittaa Euroopan tulevaisuuden kannalta. Ja tässä on se tärkein pointti. Tämä ei siis todellakaan ole mikään pelkkä luennon otsikko. Tässä on kyse Euroopan tämän hetken ihan keskeisimmästä strategisesta dilemmasta. Ja jos haluaa ymmärtää yhtään mitään Euroopan nykypolitiikasta, niin tämän suhteen ymmärtäminen on ihan avainasemassa. Ja lopulta tämä kaikki jättää ilmaan yhden todella ison kysymyksen. Onko se EUn syvenevä integraatio